Mulla on velkoja. 30 euroa. Rahantuloa ei voi estää! Homoja. Anteeksi! Ismo, lopeta! Sitä mä just en halua. Alkulämmittelyä. Kas niin? Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Musta mies. Perhana. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Haluut sä turpaas? Ei kiitos. Puukotti mua! Mulla on tunnollisen työntekijän maine enkä mitään peliriippuvuutta. Mitä helvetti? Taisi mennä veripäähän. Mä arvasin sen. Asiahan on sitten sillä selvä. Ja nyt ulos täältä. Seppo hei. Koita nyt rauhoittua! Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Ihaha, ihaha. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Avaa! No niin. Ja nyt ulos täältä. Ehkäpä. Ja sä lähdet. Et voi olla tosissas. Mutku! Voi saakeli! Ei mulla ole mitään ongelmaa. Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Ei muuta kuin kauppakirjan tekoon. Mäkätät, komentelet, määräilet. Ai minä vai? En ikinä. Siis mulla ei oo aikomustakaan hypätä sillalta alas. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ei, nyt sä käsitit ihan väärin. Kato nyt, asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Homo. Anteeksi! Mutta yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. Minkä ihmeen takia? Ole hyvä ja poistu. Turpo kiinni. Tänä on ihan hyviä säilykkeitä. Ei näistä mitään alennusta anneta. Haluut sä turpaas? Mitä helkkaria? Ja vielä pesäpallo mailalla. Pysähdy pentele! Ja en varma! Voi helvetti! Ja se aitamme rikottiin, puhallusputkilla räiskittiin. Ja keltsusta pulla pöllittiin.